No niin, moikka taas. Me ollaan Merjan kanssa täällä keskusteluja jatkamassa ja nyt tällä kertaa me vähän kootaan niitä asioita, mitä tuli 3 päivää sitten olevassa Zoomissa esille, mitä ihmiset siellä jako. Siellä jakannuttiin pienryhmiin ja sitten jokainen ryhmä sai esittää niitä asioita, ideoita, ajatuksia, mitä sieltä ryhmäläisten kesken oli noussut esiin. Ja meillä oli tarkoitus Merjan kanssa, että me sitten käydään ne läpi ja käydään sitten keskustelu siitä täällä. Onko sulla, Merja, vielä tähän alkuun jotakin ennen kuin lähdetään käymään läpi näitä juttuja, niin olisiko sulla jotain, Joo, mitä haluat sanoa? sen voisi sanoa, että me tosiaan ei ole kovin paljon keskenämme vielä puhuttu näistä asioista, että tosiaankin kumpikin on tahoillaan miettinyt näitä asioita ja et siltä pohjalta sitten aika spontaanisti mennään eteenpäin. Joo, Mm. näin tehdään. Ja tuossa ennen kuin pantiin tuo rekorderi päälle, niin sanoin Merjalle, että se on vain jännä, että taas jännittää, mutta eiköhän se jännitys tästä laukea, kun aletaan käymään näitä läpi, mikä siinä sitten on. Mutta joo, no se mennään niin kuin aihe kerrallaan ja katsotaan, mitä siitä sitten nousee. Niin jos mä aloitan tästä nyt sen ensimmäisen, mikä mulla, kun tämä nyt sopii niin hyvin koko tähän mistä tämä kaikki lähti, niin olisiko ollut, että jokainen ryhmä nosti tämän, että tärkeää on se, että yhteisö muodostuu sydämen kautta. Että mulla on täällä siis niin kuin purettuna se keskustelu, mitä siellä käytiin, että mä oon ihan kirjoittanut sen väliltä ihan sanasta sanaan, niin yhteisön muodostaminen sydämen kautta, että kukaan ei johda, sydäntietoisuus edellä, ei mitään valmista. Jos on säännöt seinällä, niin tulee helposti lahkofiilis. Se on tätä samaa teemaa. Tärkeää, että mennään sydän edellä. Sydäntietoisuus ja keskustelukulttuuri. Intentio, että millä ajatuksella niin kuin tehdään, se on tärkeää. Mikä on niin kuin se tarkoitus siellä taustalla, kun aletaan niin kuin muodostua yhteisöksi. Sitten joku sanoi, että sellainen olo, että tänne on jo hakeutunut sellaiset ihmiset, joilla on tahtotila ja intentio ja sydäntietoisuus. Ja että ei mennä eko edellä tai jotkut päämäärät tai tavoitteet edellä. Tämä oli kaikki näistä tähän, mikä liittyy tähän sydäntietoisuuteen. Tämä oli nyt se ensimmäinen, mikä mulla niin kuin aina, niin kuin itsellä, minkä mä oon poiminut täältä. Tämä oli mulle sellainen tosi ihana ja niin kuin itsekin koen, että tämä on niin kuin se, mistä se kaikki on itsellä lähtenyt alun perinkin. Tämä sydäntietoisuus ja sydämen kautta asioiden kohtaaminen. Joo, no tämä tuli nyt sitten ihan tässä alussa se, että kun tämä oli se teema myös, joka mua sitten rupesi sillä tavalla puhuttelemaan tässä, kun mä kirjoitin sinne Facebookiin siitä oikean ja vasemman aivopuoliskon tasapainosta ja miten se sitten siitä tilasta käsin voi sitten se sydänkoherenssi avautua ylöspäin. Niin sitten tuli sinne harmoniaryhmään myös sitten kommentti tai tuli videoklippi siitä, että miten oikea ja vasen puolisko voi olla epätasapainossa. Ja mähän puhuin enemmän siinä tekstissä, tai se mun tulokulma on niin kuin se Ian McGilchristin ja se oma kokemus siitä, miten se on tässä meidän kulttuurisesti ja niin kuin yhteiskunnallisesti se vasen puolisko epätasapainossa. Ja sitten päädyin miettimään myös sitä oikean puoliskon epätasapainoa. Ja Mm. ehkä siitäkin voi sitten joku teksti jossakin kohtaa syntyä tässä. Niin sitten tavallaan niin kuin tästä tematiikasta sitten niin kuin päädyin ajattelemaan tätä sydänlähtöisyyttä ja sitä semmoista New Age-painotusta, joka täällä on, että sitä rakkaushöttöä on aika paljon täällä. Mm. Mm. Ja mitä me ollaan sitten loppupeleissä, niin kuin, miten me ymmärretään sitä sydänlähtöisyyttä ja mistä siinä on sillä tavalla kysymys, että jotta me ymmärretään, mikä on niin kuin hyvää, niin meidän täytyy ymmärtää myös, mikä on pahaa. Ja Mm. mulla tuli sit siitä mieleen tämä
Olli Ylisen New Era-elokuva ja mä kaivoin vanhat muistiinpanot esille ja kirjoitin ne muistiinpanot nyt tässä itselle ja mä ajattelin, että mä voisin ne tässä lukea, mutta en mä tiedä, onko tämä nyt ihan hyvä kohta vielä tähän. On. Ei meillä ei ole mitään varmaankaan oikeaa tai Mm. Tämä on vähän eri... pitkä lukusessio. Anna tulla vaan. No niin, okei. Niin mä oon tosiaan kirjoittanut omat muistiinpanot siitä elokuvasta. Ja tämä on siis ihan mun vastuulla olevaa asiaa. Elokuva voi kertoa ihan jostakin muusta. Mä oon saattanut kirjoittaa ihan oman kuplani värittämiä asioita, että siihen pitää sit suhtautua sillä tavalla, että tätä ei voi pitää minään niin kuin elokuvan dokumentointina, niin kuin mitä mä oon saanut Mm, alteen. aivan. Mutta mä tosiaan niin kuin voisin lukea sen tekstin, Lue. minkälaiset muistiinpanot mä olin tehnyt siitä. Ja tosiaan se sun alkuperäinen teksti, mikä sai minutkin liikkeelle, niin siellä puhutaan paljon tästä samasta asiasta, tästä Okei, varjotusta. Ja just. tämä nyt vaan menee vähän pidemmälle siinä, että mistä se sitten oikein lähtee. Eli ajattelisin, että meillä niin kuin kaikilla tarvitsisi olla vähän semmoista penkasua tämän asian suhteen, ettei me niin kuin, tästä New Age-näkökulmasta, että me vaan ruvetaan sitä rakkaushöttöpuhetta täällä niin kuin puhumaan, että me ollaan oikeasti niin, Niin, ettei ole vielä niitä omia varjoja niin, kohdattu tai käyty läpi. Että... että me missä määrin on niin kuin menty siihen suuntaan. Joo. Joo. No niin, minäpäs luen, mitä mä olin kirjoittanut. Valo ja pimeys ovat jokaisessa potentiaalisena olemassa. Pahuus on peräisin mielestä. Kyse on tietoisuudesta. Valinta on henkilökohtainen. Paha vaanii niitä, jotka sortuvat kohtuuttomuuteen, ahneuteen, vastuuttomuuteen. Liikumme addiktien, riippuvuuksien maailmassa. Ahneus ei tunne rajoja. Eli jos ajatellaan niin kuin, riippuvuuksia, niin rajattomuudestahan siellä niin kuin on tietyllä tavalla kysymys. Mm. Pahuus vahvistuu psyyken varjomaailmassa. Sen voima kasvaa suoraan suhteessa siihen, miten huonosti se nähdään ja ymmärretään. Alkuperäiskansat, intiaanit, elokuvassa puhuvat viruksesta. Käyttivät siellä vetikovirusta, niin kuin vetikon nimeä, joka kehittyy sivilisaation kautta. Se ravitsee itseään pelon ja erottelun kautta. Kyseessä on vihamielinen kollektiivinen psykoosi, joka on kypsynyt ja hautunut ihmiskunnan psyyken aikojen alusta asti. Se on ihmiskunnan historiaa, jota ihmiset ovat uneksineet jo tuhansien vuosien ajan. Sitten siinä elokuvassa puhutaan myös niin kuin tästä meidän niin kuin unennäöstä tässä maailmassa. Paradoksaalisesti meidän unet ovat meidän alitajunnan ilmentymiä, jotka voivat saada meidät havahtumaan siihen, miten uneksimme maailmaa. Unien kielen maailma on orakkeli, uni on alitajuntamme ilmaus, se luodaan suhteessa muihin. Eli tässä nyt puhutaan niin kuin siitä kanavasta, mistä mä edellisessäkin puhuin, että mulla on alkanut sieltä, kun mä oon ryhtynyt omia uniani talteen ottamaan, niin tämä havahtuminen näihin asioihin. Eli sen Kyllä, asian puolesta puhutaan myös tässä elokuvassa. just. Ihmiskunta on tiedostamattomuuden tilassa kadottanut näkemyksen ja suunnan. Se vaataa konformismin käytävillä. Ihmiskunta on tottunut miellyttämään itseään ja joutunut eksyksiin. Itseensä tyytyväinen ihmiskunta on kadottanut kosmisen identiteetin. Tiedostamattomassa tilassa ihmiskunta on tavoitellut vastuutonta elämää. Kun menettää yhteyden jumalalliseen kosmiseen yhteyteen, ihmisestä tulee unen alamainen ja uni voi kääntyä painajaiseksi. Eli tässä nyt puhutaan siitä tiedostamattomuuden unesta, mistä Yrjö Kallinenkin puhui siinä, kun Niinpä, just niin. kerralla viittasin siihen. Ja sitten täällä nostetaan tämä mielikuvitus esille. Mielikuvitus on synnynnäinen voimamme, jolla me käytä sitä, muut käyttävät sitä puolestamme. Me lumoudumme, kun emme käytä potentiaalista nerouttamme, jolla voisimme kanssa luoda yhdessä. Olemme mahtavia velhoja, mutta koska olemme voimattomia ja emme ymmärrä jumalallista lahjaamme, käytämme lahjaamme niin, että luomme maailmaamme tiedostamatta tuhoavasti. Luomme maailmaa, joka ei palvele meitä, koemme ja ajattelemme olevamme ajelehtivia uhreja.
Alamme nähdä itsemme kuviteltujen silmien kautta. Peto ajattelee puolestamme. Tämä peto voi saada meidät ajattelemaan, ettemme voi vaikuttaa todellisuuteen ajatuksillamme ja mielikuvituksellamme. Voimme kertoa tarinan niin, että se vangitsee meidät, tai niin, että lumous raukeaa. On helppo mennä sotaan, mutta itse muuttaminen vasta rohkeutta vaatiikin. Meidät on ehdollistettu siihen, että olemme keskellä loputonta sotaa. Poliittinen teatteri luo illuusion vapaudesta valita ja että elämme toimivassa, hallitsevassa demokratiassa. Valtamedian ja propagandan avulla määrätään yhteiskunnallisen keskustelun rajat ja reunaehdot. Elämme synkimmän hetken loppua. Tätä pimeämpää ei voisi enää olla. Ihmiskunta ei kestäisi sitä. Nyt mulla on sitten vähän tuommoista epäselvää tekstiä, niin katsotaan, saanko siitä selvää. Profetiassa puhutaan paluusta pyhään, rakkauteen, kunnioitukseen, tasapainoon ja elämän vaalimiseen. Tarvitaan planetaarinen kriittinen massa, jotta voimme palata alkuun. Valo on nyt läsnä kaikissa, joiden tietoisuus on herännyt. Varjon tiedostaminen on keskeistä. Se on se osa meistä, josta olemme vähiten ylpeitä ja jonka haluamme salata muilta. Varjo sinänsä ei ole paha. Ihmisellä on taipumus käyttää varjoa porttina pahan tekemiseen. Se, mitä emme itsessämme hyväksy, vaan poistamme minäkuvastamme ja työnnämme alitajunnan pimeisiin varjoihin, muuttuu myrkyksi. Paha alkaa valehtelusta ja varjon projisoinnista muihin. Tällöin ihminen irrottautuu varjostaan ja heijastaa sen ja näkee sen muissa. Varjoprojektio, syntipukin etsiminen, on psykologinen käytösmalli, joka ravitsee pahuutta. On otettava huomioon suurempi arkkityyppinen voima, jotka ohjaavat eliittiä ja hallituksia. Sota on käynnissä myös meidän jokaisen sielussa. Vetikovirus ravitsee itseään pelon ja erottelun avulla. Jotta voimme puhua rakkaudesta ja kytkeytyä rakkauteen, meidän on nähtävä paha ja se maaperä, josta se versoaa. Tämä on tultava nähdyksi. Eli se pahuus vahvistuu siellä psyyken varjomaailmassa ja sen voima kasvaa suoraan suhteessa siihen, miten huonosti se nähdään ja ymmärretään. Mm. Siis tosi hyvää tekstiä. Erittäin hyvin kiteytetty niin tärkeitä asioita. Mm. Ja tuotu niin kuin konkretian tasolle se, että mitä se Mm. varjotyöskentely ja varjojen kohtaaminen on, tai että miten se ilmenee. Mm. Ehkä enemmänkin se, että miten se ilmenee. Mm. Mm. Mutta miten sitten jokainen ne voisi ne varjot, kun mä mietin, että mitä mulle varjotyöskentely on, niin se, että mä peilaan sitä, että mitä toinen ihminen herättää mussa, tai miten mä reagoin jossain tietyssä tilanteessa, tai mitkä mun ajatukset on, Mm. että mitä mä ajattelen, Mm. että saanko mä kiinni itseni jostain sellaisesta niin kuin rumista ajatuksista, tai Mm. tuleeko joku spontaanisti hirveä joku ryöppy, vaikka kirosanoja tai joku reaktio, yllättävä reaktio. Mm. Joo. Mä toisaalta ajattelen, että silloin kun tässä on kysymys riippuvuuksista, niin, Mm, niin kuin tämän kaltainen ajattelutapa, tai siis se, että paha vaanii niitä, jotka sortuvat kohtuuttomuuteen, ahneuteen ja vastuuttomuuteen, niin mm, pelkästään vastuusta puhuminen voi riippuvaiselle ihmiselle nostaa niin kuin ison reaktion vastaan. Eli mm, se, että toi, mistä sä puhut, niin mun mielestä vaatii jo tietyn tyyppistä tietoisuutta, että riippuvuuksista on tultava tietoiseksi mun mielestä niin mm, aika siellä alkumetreillä. Että niin, mehän voidaan olla riippuvaisia ihan mistä tahansa. mm, Voi olla ruoka tai työ tai sitten me voidaan tulla riippuvaiseksi meditaatiosta ja joogasta ja kaikenlaisista kaikesta. asioista, että se siihen riippuvaiseen mieleen, siihen suorittajaan, niin kuin se on ehkä mulle se ensimmäinen. Niin, no kun mä mietin, siis sillä lailla, mikä on mulla pyörinyt tässä, että jos tämä nykyyhteiskunta, mikä passivoi hirveästi ihmisiä sitten loppujen lopuksi, vaikka se tekisi töitä niin kuin, kellokaulassa niin kuin aamusta myöhään iltaa, Mm. niin silti tämä passivoi, kun ajattelee sitä, että
että me tehdään sitä, mihin me ollaan saatu koulutus tai mitä me osataan, niin kuin näennäisesti osataan. Se, mistä meidät palkitaan, sitähän me tehdään. Ja me saatetaan unohtaa siinä se meidän supervoima ja me ei edes tiedosteta sitä, että mikä olisi se mun oikeasti se kiinnostuksen asia, kun mä en ole koskaan vaikka miettinyt sitä. Ja koska se paha olo sitten siellä sisällä kuitenkin jollain lailla ilmenee, että kun mä en tee sitä, mitä mä oikeasti kaikista parhaiten taitaisin tai se, mikä se mun lahja olisi, vaan mä teen jotain sellaista, mistä tämä yhteiskunta palkitsee mut, niin silloinhan mä saatan alkaa voimaan sisäisesti pahoin ja alan käyttämään jotain korvikkeita tai jotain sellaista, millä mä saan helpotusta siihen. Ja saattaa just lisääntyä ylensyöminen tai erilaiset niin kuin tällaiset perusaddiktiiviset aineet, mutta sitten muutenkin just se, että pakenee, oli se sitten urheiluun tai joogaamiseen tai harrastaa sellaisia asioita, niin kuin, että vaan pakenee sitä, että ei kohtaa, että miten mä toimin ehkä itseäni vastoin. Mä mietin sitä niin kuin, myös sitäkin kautta, että jos elää tätä elämää vähän näennäisesti niin kuin on tottunut olemaan vähän niin kuin passiivinen tässä tämän yhteiskunnan raameissa, suorittaa sitä, mitä on lapsesta asti kehotettu. Käy kouluja, hanki ammattia, tee näin ja noin ja sit sä oot hyvä. Niin sieltä voi olla kumpuaa sellaista, ainakin mun oma kokemus on se, että mä oon ollut niin kaukana itsestäni ja siitä omasta sydämestäni, että kuka mä oikeasti olen. Ja lähtenyt sitä kautta sitten pikkuhiljaa löytämään, kun on tullut se sisäinen paha olo. Ja ei mikään addikti, ei mikään juttu, mitä mä teen, niin vie sitä pois. Niin kuin mä ajattelin, että kyllä nämä niin kuin liittyy ihan niihin meidän varhaisiin kiintymyssuhteisiin ja kaikkiin semmoisiin. Mm, Eli mm, se suorittaja-identiteetti, jonka kautta me haetaan sitä hyväksyntää ja sitten kyllä. saadaan sitä hyvää palautetta. Mutta sitten myös se, että ihan näihin varhaisiin vuorovaikutussuhteisiin myös sillä tavalla, että kun me ollaan Klaavunkin mukaan, joka on sen tuoreen kirjan kirjoittanut siitä varhaisesta kehityksellisestä traumatisoitumisesta, Mm, niin se, että nämä lähtee ihan hermostotasolta myöskin. Että jos ajatellaan, että meillä on niin kuin taistele, pakene, äh, autonominen hermosto, että tila ja sitten lamaantumisen tila, että ne mm, meillä saattaa, niin kuin tässä yhteiskunnassa, saatetaan pomppia näiden kahden hermostotilan välillä. Ja se sosiaalisen liittymisen tila on kytkeytynyt pois päältä. Että mulla tulee mm, tuosta, kun sä puhuit tuosta passiivisuudesta, että se niin kuin tämä lamaantumisen tila, niin kuin, se tulee ihan hermostotasolta. Että nämä menee ihan hermosto- ja solutasolle. Ja sitten kun tavallaan se meidän epigeneettinen perimä on myös, joka niin kuin on siellä mm. solutasolla. Että aika syvistä jutuista tässä sillä tavalla on kysymys. Niin, että ei voi niinku tavallaan, eli eikö se peruspointti on just se, että jos yrittää mennä siihen rakkauskuplaan sillä Mm. lailla, että että on tämä kaikki baggage mukana, että siellä Mm. on olemassa se, se ihminen, joka on hukannut itsensä jonnekin sinne, no tänne himmeliin, tai tähän mikä tämä nyt on tämä tämmöinen, että sä oot niinku tavallaan hukassa itsesi kanssa, kun sä et tiedä, minkä takia sä vaikka mikä vetää vaikka jonnekin lenkkipolulle aivan Mm. vetämään niin hirveätä lenkkiä, että akilleenjänteet katkeilee ja keho voi huonosti ja jokainen lihas on aivan pinkeänä. Niin, ja sinne vaan pitää mennä ja mennä. Niin onko siellä sitten kuitenkin justiinsa se, että jos siitä tilasta yrittää vaan mennä semmoiseen rakkaushöttöön, että kaikki on niin kuin, niin kuin, mä vaan tässä oon ja leijun ja mä en oikein tiedä, mitä siellä New Agein puolella sitten, että miten siellä ajatellaan se, että onko se, mitä se rakkaus koetaan tai muuta, mutta että mulle se on ollut kyllä niin kovaa niin kuin kipujen kohtaamista, se, että on päässyt Mm. Mm. semmoiseen, äh, semmoiseen tilaan, että mä voin sanoa, että mä koen turvaa siitä rakkaudesta, että se tuo mulle turvan tunnetta. Mikään, mikä ei ole sieltä niin kuin rakkaudesta, aidosti rakkaudesta, ei pysty tuomaan mulle sellaista turvaa kuin se Mm. rakkaus. Mm. Mm. Mutta sitä on Niin. hirveän vaikea määritellä, mitä se on sitten se No se rakkaus. mun polku on ollut se, että niin kuin mä kerroin viimeksi siitä yhteisö ajattelee meistä, että niin kuin se tietoisuus itsestä Mm, alkanut mm,
kehittymään. Ja siitä on tullut tietoisuustaitoharjoitus. Ja sitten se ajattelu on alkanut, oma ajattelu on alkanut Mm. kehittymään. Että se Mm. mun tie on niin kuin kulkenut sitä kautta. Et, Aivan. Joo. mm, Mikä sulla on, miten se on lähtenyt kehittymään? Niin kuin siis ihan mielenkiintoista se, että kun me mennään kaikki omia polkujamme. Että kun mulla se on tapahtunut aina se, että mun on pitänyt olla selkä seinää vasten ja hakata päätä seinään ennen kuin mä oon sitten niin kuin mm, tajunnut jotakin. mm. Niin sä oot ollut ilmeisesti niin paljon fiksumpi, että sä et ole niin kuin vetänyt itseäsi äärirajoille ja No, ollut niin järpäinen. siis kyllähän mulla on sen tyyppisiä kokemuksia, mutta se, että se ensimmäinen havahtuminen tapahtui silloin opiskeluaikoina. Olin Mm. ryhmässä, jossa niin kuin mulle avattiin tätä asiaa. Mulle avattiin Mm. sitä teoreettisesti ja mä pääsin näkemään konkreettisesti, mitä se on. Eli, Mm. ja sitten sain vielä itseni kiinni siitä asiasta. Eli mulle tapahtui tämmöinen elämyksellinen oivallus, sitä voisi kutsua pieneksi valaistumiseksi tai joksikin. Että mä niin kuin pääsin hetkellisesti siihen tilaan, että mä tajusin sen, että mä en ole sidottu mihinkään itsessäni olevaan. Mm. Se oli Mm. sellainen kokemus, joka niin kuin antoi mulle suunnan, että Aivan. tuohon suuntaan. Ja Ai- se on johtanut tähän hetkeen. Joo. Minkä takia se oli mulle mahdollista, mä en osaa sitä sanoa. Niin. Mm. Kaikki vaan palikat oli sitten kohdalla. Sä olit Niin, valmis niin, jollain osin. niin, ja varmaan sitten jollakin entisillä elämillä ja tehdyillä töillä ja kaikilla muilla. Kaikki vaikuttaa. Että sitten kun että mun oli aika helppo nyt ottaa se asia sitten loppupeleissä kuitenkin vastaan, mutta kyllähän siihenkin liittyi kipua. Siis sillä, Mm. mä, niin kuin, ja se on juuri tämä Yrjö Kallisen malli, että yhteisö ajattelee meissä ja meidän on kyettävä ottamaan niin kuin itselle vierasta aineistoa vastaan tutkittavaksi ja sitten saatava itsemme kiinni siitä, miten mä prosessoidun siitä ja miten mä rupean jäsentämään sitä roskia. Ja siinä vain se tietoisuus auttaa, että hei, nyt mä prosessoidun, nyt mä oon jonkun tämmöisen asian äärellä. Että ei siinä ole muuta kuin sen niin kuin tavallaan se tietoisuuslihaksen kehittyminen, joka niin kuin lähtee Niin. Niin, eteenpäin. ja mulla tuli tosta just se ajatus, että ei tulisi siitä rakkauskuplasta semmoinen ajatus, että jos rakkaus edellä mennään ja perustetaan yhteisöä, että se on oikeasti sellaista vaan niin kuin jotain vaaleanpunaista hattaraa, jossa kaikki on vaan niin kuin kivaa. Että kun sehän ei ole se juttu, että me ollaan kaikki vaan toisillemme kivoja. Tai että me ollaan semmoisessa, että rakkaus tässä. Että eihän se ole, sehän on sellaista vähän niin kuin feikkiä. Sehän on sitä, että sinne vaan, että jos on kipu ja jos joku asia triggeröi, niin sehän on sitä rakkautta ja rohkeutta, että sen nostaa esille. Eli just tämä dialogisuus ja vuorovaikutustaidot ja sen ymmärtäminen, että mä olen vastuussa itsestäni ja mun omat tunteet, että ne on vain tunteita, se ei ole niin kuin minä. Että se ei ole sama asia, että minä en ole tunteeni, vaan että ne ovat viestejä jostain, mitä minun olisi hyvä kohdata itsessäni. Että sitähän se, eikö niin, että sitähän se on se, että kun puhutaan sellaisesta yhteisöstä, jossa tullaan, että se on se, niin kuin täällä on sanottu, että mennään sen sydämen kautta ja sydän edellä ja sydän ohjaa. Ja mitä mäkin niin kuin koen siinä, se teksti, mikä alkuun tuli ja mitä mä itse sisälläni koen ja tunnen. Mm. Että mun on, että jos mä haluan mennä sitä rakkauden polkua, niin se vie rauhaan, sisäiseen rauhaan. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että mä voin ne kipeätkin tilanteet kohdata sieltä sisäisestä rauhasta käsin. Aina vaan helpommin ja helpommin. Ja jos mä triggeröidyn, niin mä pystyn sen kohtaamaan sitten jälkeenpäin. Mm. Että Niin, mitä siinä nyt niin on ja, tapahtumassa. ja se tie, niin kuin se tie siihen on sitä itsen kanssa tehtävää työtä. Kyllä, kyllä. Täysin sitä työtä. Ei. Nimenomaan, ja ne muut on sitten niin kuin vähän siinä niin kuin peilinä, ja matkakavereita, jotka sitten pystyy olemaan, niin kuin tuolla jossain sanottiinkin sitten siellä, että opettajia ja oppilaita ollaan kaikki. Että Mm. toistemme opettajia ja oppilaita. Mm. Joo. Tuleeko sulla muuten tuosta rakkausteemasta vielä? Se oli tosi hyvä se teksti ja se, mitä sä olit koonnut siihen, niin ne ajatukset, niin oikein Mä en tiedä, avaavat. onko sulla jossakin kohtaa, mä olin tuosta niin kuin poiminut sieltä Mm, tämmöisen ajatuksen, tuleeko sulla siellä jossakin myöhemmin tämä tarve tulla nähdyksi ja kuulluksi? joo. Mä katson, että onko se
Mäkin olin sen johonkin kyllä niin kuin laittanut, mutta että, mitäs sulla, oliko sulla, halusitko No, siihen sanoa vielä mitä mä jotain? ajattelin sanoakin. Joo. Voimme sen sanoa tähän kohtaan. Sano tähän kohtaan, kun mä en nyt, se Joo. ei tule nyt silmiin, se oli myös alleviivattu jonnekin, Niin. mutta Eli se, sano vaan. että niin kuin mä tätä, siinä on mun mielestä kiteytetty jotakin hyvin olennaista sillä tavalla, niin kuin myös tästä meidän lähtökohdasta sillä tavalla, että se, että mehän ollaan niin kuin lähdetty vastaamaan niin kuin tuon tyyppiseen asiaan, kun me on lähdetty näitä alhaalta ylöspäin Mm, suuntautumaan niin kuin otetta tässä toteutumaan. Ja se, että ne yhteiset Zoomit, mitä on, niin että ne on osallistujia varten, että me ollaan mahdollistamassa vaan sitä, ei ne ole meitä varten sen kummemmin, vaan että me ollaan niin kuin edesauttamassa tätä mm, ihmisten nähdyksi ja kuulluksi tulemista ja semmoista kohtaamista, jolla on merkitystä. Eli mä silloin varmaan mainitsin ehkä viime videolla siitä dialogisista verkostomenetelmistä ja niistä avoimista dialogeista, joiden avulla on siellä Keroputaan sairaalassa niin kuin parantumattomaksi luokiteltu sairaus. Skitsofrenia on alkanut vähenemään siellä alueella. Eli mä kutsun sitä parantavaksi vuorovaikutukseksi, ja siinä on kysymys siitä kohtaamisen laadusta. Eli se, että se hoitoyhteisö rupesi siellä tekemään töitä itsensä kanssa ja he muuttivat toimintatapaansa niin, että ihmiset tulivat niin kuin oman elämänsä subjekteiksi, eikä mm, heitä kohdeltu objekteista. Ja tämähän on se aivan. varhaisen vuorovaikutuksen juttu, että miten me ollaan tultu kohdelluksi. Eli se, että mä ajattelen, että meillä on niin kuin semmoinen, tai mulla ainakin on, ja mä uskon, että sullakin, niin kuin tässä ei me olla meistä oltu eri mieltä Ei. asioista, niin se, että pelkästään jo ne keskustelufoorumit, mitä me pyritään niin kuin mahdollistamaan, niin mä koen, että niihin liittyy tämmöinen niin kuin isompi ajatus taakse. Nimenomaan, just näin. Ja Mm. sehän on, se on, sitä musta sä ihanasti toit sen semmoisen niin kuin ajatuksen siihen justiinsa niin kuin konkretian tasolle sen, että mitä se on, kun lähdetään alhaalta ylöspäin. Että sulla on ollut sellaiset työkalut, mitä mä oon esimerkiksi, niin kuin, että silloin kun mä oon vaan lähtenyt tämän tekstin kanssa, niin eihän mulla ole mitään. Tässähän tämä ihanasti lähtee avautumaan ja just tämä vuorovaikuttaminen ja nähdyksi ja kuulluksi tuleminen, niin tässähän se tapahtuu parhaimmillaan. Näiden nämä pienryhmät ja se, että pääsee sanomaan ne omat ajatukset. Se on niin kuin ihan mahtava lähestymistapa ollut. Ei mulla ole tuohon mitään lisättävää, että allekirjoitan kyllä ihan kaiken. Niin, onko sulla vielä siihen vuorovaikuttamiseen jotain sanottavaa vai mennäänkö Mennään eteenpäin? eteenpäin. Öö, tota, no sitten siellä niin kuin nostettiin sitä, että, niin kuin, että joku ryhmä oli puhunut siitä, tai miettinyt sitä, että mikä yhteisöasumisessa pelottaa, mikä on taas yhteisöasumisen rikkaus. Ja sitten vähän kyseltiin, että onko kokemuksia yhteisöllisestä elämästä ihmisillä, jotka on mukana. Ja sitten niin tohon sitten tähän, mikä pelottaa, niin joku sanoikin, että kysyy, että onko mä ainut keskeneräinen, että saa työstää koko ajan itseään, että pysyisi mukana. Ja siihen tuli sitten ihan hyviä kommentteja, että me ollaan muutoksen ajassa luomassa jotain uutta. Se on jännittävää ja pelottavaa, mutta se on myöskin tosi kiehtovaa ja koko ajan tulee uutta eteen, mitä ei ole koskaan ennen tehnyt. Et siihen tarvii just tämmöistä toisten tukea, energiaa, jolla sitten mennä eteenpäin. Eli just se Zoomikin koettiin, että siellä on hyvä se, että kun pääsee jakaa ja ole ryhmissä, niin sieltä saa niistä keskusteluista sitä energiaa. Sitten, että toivon, että muotoutuisi vähitellen sellainen ryhmä, jolloin voidaan olla isolla porukalla vetämässä tätä hommaa. Ja sen aika varmaan tulee, kun tätä sisäistä rauhaa harjoittelee. Että täällä justiinsa joku puhukin siitä sisäisen rauhan merkityksestä. Niin tuossa oli sitten myös ollut se keskustelu ja vuorovaikutus toi hyvää oloa. Oli niin kuin kans kommentti, että kuinka tärkeää se koettiin, että se tuo hyvää oloa. Sitten vielä liittyen tuohon niin kuin kommenttiin siitä, että
että mikä siinä pelottaa tai että onko siellä jotain sellaista, että ei vielä, että pitää koko ajan vähän niin kuin himmailla tai tulee semmoinen olo, että mitä tästä tulee, niin sitten siellä joku sanoi, että mulla ei ole mitään käsitystä, minkä takia tämä asia vetää mua niin puoleensa. Mutta eikö se olekin ihanaa, että tuli siitä mitä tahansa, niin on mukana. Että on siinä semmoista niin kuin heittäytymisen energiaa, että kun joku asia vetää, niin ei yritä sitä niin kuin miettiä liikaa älyllisesti, vaan että luottaa siihen sydämeen, että jostain syystä tämä vetää, mun kuuluu jostain syystä olla tässä mukana. Ja että luottaa enemmänkin siihen, vaikka ei osaa sitä sen enempää määritellä. Ja sitten joku sanoi, en oikein usko, että meistä kukaan on valmis koskaan. Että jatkuvaa matkaahan tämä on, ainakin omalta osalta. Ja sitten kaikille meille kannustukseksi, että kaikki me kuljetaan omaa polkua eri vaiheissa, että meidän kaikkien osaamistaitojen monipuolisuus ja kiinnostuksen kohteiden monipuolisuus se vasta rikkautta onkin. Ja kun me kaikki ollaan opettajia, mutta samaan aikaan myös oppilaita, niin se helpottaa kauheasti sitä omaakin ajatusta. Kukaan ei ole valmis. Oi, kun mä niin ajattelinkin tuon, niin mä ihan liikutun, niin niinhän se on, että tämä liikuttaa ihan hirveästi. Että se oman keskeeräisyyden hyväksyminen ja se, että jos joku asia kutsuu, niin lähtee rohkeasti vaan sille polulle. Mm. Ja ottaa ne kanssakulkijat siihen niin kuin avosylin vastaan, että tehdään tämä yhdessä. Että miten se kenellekin se polku avautuu ja luottaa siihen, että on aina oikeassa kohtaa menossa silloin. Nouseeko sulla, Merja, mä menin vähän yksin puheluksi, mullakin nyt täällä tämä koneiden papereiden kanssa, mutta täällä eikö se ollut, nämä oli aika tärkeitä kommentteja kuitenkin. Joo, ja sillä on tärkeää, että ne tulee ne ihmisten sanotukset sellaisena kuin he on sanoneet, koska ne Joo, se on siellä heidän sanoissaan, että jos me korvataan mm, joku sana jollakin toisella, niin se merkitys lähtee sieltä pois. Että, niinpä, mm, joo. mm, Nouseeko noista peloista tai muista? No, tässä on varmaan vähän sitä samaa, että kun ymmärtää sen, mistä sä puhuit, just sä korostit sitä, se varjo, ymmärtää sen, mm, että sehän liittyy kanssa siihen, että kun tämähän on myös sitä varjotyöskentelyä, mm, tämä matka. mm, mm. Joo, ei mulla ole tähän mitään. Et mulla on tohon niin kuin, kun siellä puhuttiin siitä unelmien ja toiveiden, että jossakin ryhmässä oli puhuttu unelmista ja toiveista Mm. omasta tilanteesta, niin siihen liittyen mä voisin sitten jotain sanoa, mutta se on sulla ehkä siellä, onko sulla jossakin muualla kohtaa semmoinen juttu. Joo, mä katson vaan, että oliko mulla vielä tuosta. Mm. Mä en oikeastaan sen enempää Joo, paneutunut, kun mä otin vaan nämä se on ihan hyvä. Ja pari asiaa, koska tuostahan saisi taas vaikka kuinka paljon asioita, mutta joo. tyydyin. Kyllä, ja mennään vaan siihen unelmat ja toiveet. Mä sanon vaan sen verran, että täällähän oli yleisesti ottaen niin kaikissa ryhmissä tuntui olevan hirveän paljon samanlaisia Mm. unelmia, että siellähän oli tai toiveita tai ajatuksia, että siellä oli esimerkiksi tämä, että asutaan yhdessä, mutta on mahdollisuus olla erikseen, että säilyy oma rauha maalla tai maaseudulla, niin kuin olisi se paikka, voisi pitää eläimiä tai viljelyksiä. Sitten toisilla saattaa olla, että haluaa enemmän sitä sellaista niin kuin saman katon alla, että omat huoneet, ja toisilla sitten, että mieluummin nyt olisi oma vaikka asumus tai tiny house, tämmöiset pienet asunnot koetaan, että ne on niin kuin tulevaisuutta. Että niitä olisi semmoisia pieniä tiny house-tyyppisiä asumuksia ehkä sitten pitkin mettikköön, mutta sitten kuitenkin ollaan niin kuin siellä, vaikka joku kylätalo, vaikka kansakoulu tai joku muu tämmöinen, missä voi sitten niin kuin porukalla tehdä ja touhuta. Nämä oli aika lailla, ja sitten oli, että hoitojuttuja, että siinä voisi yhdistää niin kuin erilaista hoitamista, ottaa niin kuin myös muita niin kuin ihmisiä ulkopuolelta hoitoihin, jos kiinnostusta, tai sitten vaikka vuokrata huoneita tai asumuksia
joksikin aikaa. Täällä oli semmoisia ajatuksia. No vaikka tommosia niin kuin, ja laulamisesta koettiin, että laulaminen oli myös semmoinen, mitä monia yhdisti. Se ihmisääni ja sen ihmisäänen käyttö ja äänen merkitys ylipäätään. Jotenkin tuntuu, että niin kuin yleisesti vaan sanon omana kommenttina, että se ääni on tullut, niin kuin tullut kauhean vahvaksi tässä ajassa koko ajan jotenkin, että se liittyy varmaan siihen oman totuuden puhumiseenkin, mutta miksi se niin kauheasti tässä ajassa resonoi ja ihmiset tekee paljon rumpuja ja ihmiset on alkanut käyttämään sitä omaa ääntä ja tämmöisiä vokaaliäänteitä ja vähän niin kuin ennen vanhaan puhuttiin mantroista. Mm. Niin nämä on myös eräänlaisia mantroja, kun sä niin kuin teet jotain äänteitä ja kuuntelet sen resonaatiota kehossa. Tota, ja tarjota ulkopuolisille siis niitä hoitoja ja sitten, että lapset sais kasvaa myös siinä yhteisössä, että ei tarvitsisi olla niin kuin sellaisissa yhteiskunnan kouluissa, jossa menee päivät vaan istumiseen ja pänttäämiseen, että olisi niin kuin toiminnallisempaa ja olisi aikuisten mukana oppimassa omien ominaisuuksien mukaan erilaisia hommia heidän kokemusmaailmaan huomioon ottaen. Pienestä pitäen, kun alkaa tekemään, niin oppii erilaisia juttuja. Ja sillä lailla tulee onnellisia ihmisiä. Ja kyllä mä ton allekirjoitan sitä, että kun sä saat olla siinä mukana ja sä teet sellaisia asioita niin kuin omilla käsillä ja luovuudesta ja kekseliäisyydestä käsin. Niin, että se on Et, enemmän sitä, se just sanotettiin siellä, että kun aikuinen on kärsivällinen, että voi sitten niin kuin se lapsikin olla siinä mukana, että se vaatii niin, sitä samaa, just. että me tehdään niin kuin itsessämme se työ, että me voidaan ottaa ne lapset siihen sillä tavalla mukaan. Niin, että jos on se ajatus, että noinpä pois häirittämästä, että mä saan tämän tehtyä. Että tässä suorituskeskeisessä maailmassa niin helposti on. Mutta just se, että niin kuin oman huomioon sanon, mä päästän Merja sut ihan ääneen. Mulla vaan Niin. nyt tuli ajatus siitä, että kun kasvaa sellaiseen maailmaan, mistä sä haet kaikki valmiit tuotteet kaupasta, että sä oot kuluttaja, joka ostat valmiit tuotteet, valmiit ruuat, sä haet kaiken kaupasta valmiina, niin se on niin toinenlainen maailmankuva, niin se jo passivoi, että ajattelet, että sä menet sellaiseen, niin kuin, että sä elät maasta, että sä itse kasvatat sen ruuan, sä valmistat sen ruuan, sä keksit ratkaisun, jos sä tarvit jonkun asian, esineen, työkalun, niin sä keksit, että minkälainen se on, että sä voit tehdä sen vaikka olemassa olevista asioista. Että mä muistan, kun mulla oli aikoinaan Hirvensalmella, kun asuin mun eksäni kanssa, niin mulla oli siellä hoitoponi. Niin mä tarvittiin sitä hoitoponia varten sitten jonkun asian. Ja mä sitten luulin keksineeni, että tämä on ihan niin kuin tosi hieno keksintö. Ja rakensin sen itse sitten, mies varmaan auttoi jonkun verran, että saatiin sitten rakennettua se. Mä olin niin ylpeä, että mä oon keksinyt tällaisen. Mutta sitten kun mä menin Agrimarkettiin, eli tämmöisen maatalouskauppaan seuraavan kerran, niin mä näin, että ei vitsi, että tälle on nimikin. Näitä myydään täällä muovisina. Mutta mä olin hirveän ylpeä Niin. siitä, että mä en Niin. tiennyt, että semmoisia on, kun mä olin ihan tämmöinen sunnuntai-harrastelija, Mm. että ei mulla ole mitään sellainen hevostaustaa. Mm. Eläinihmisenä kuitenkin sitten hyvin meni ja näin, mutta Mm. että tarkoitan tällä sitä, että miten niin kuin se maalla eläminen alkoi sitä omaa luovuutta, tiedätkö, sä, lisäämään, että tulee inspiraatioita, että hei, että tänä voi tehdä näin ja näistä materiaaleista mä saan tämän. Mutta kun se on sitä passiivista, että kun me ollaan totuttu, mä tarviin jotakin, niin mä menen kauppaan ostaan sen. Eikä niin, että hei, että tuunaisinko mä jostain vanhoista jutusta itselleni jonkun vaikka uuden vaatteen tai jotakin. Nythän se on lisääntynyt toki, mutta tämä pointti, että miksi mä näen, että tämä on niin passiivista. Mutta Mm. joo, nyt mä lopetan. Mä heitän palloa sulle. Se- Katsotaan nyt, mitä mä saan tästä irti, kun tämä on myös nyt tämmöistä vähän ylöskirjoitettua juttua, kun mä rupesin miettimään tuossa niin kuin sitä, kun me puhutaan, niin kuin mainittiin se unelmat ja toiveet, että miten me sitten niin kuin laitetaan liikkeelle niitä, lähdin niin kuin miettimään niin kuin ihan omasta, että millä Mm, mä niin kuin ymmärrän sen asian, mitä mä oon tehnyt ja millä tavalla niin kuin, että taas ei olla siellä jossakin New Agein ja semmoisen manifestointipuheen piirissä, että mitä se sitten niin kuin konkreettisesti ja käytännössä ihmisille on. mm, Tuota, Tuossa kun vähän aikaa sitten mainitsin siitä hermosto- ja solutasosta, niin tuli sitten mieleen toi Bruce Lipton, niin joka on siis solubiologi ja kirjoittanut sen kirjan Ajatuksen biologia. Niin hän oli siis solututkija ja totesi, että parantamalla solujen ympäristöä, niin huonosti voivat solut paranevat. Eli jos ajatellaan ihan tätäkin niin kuin ympäristönä, missä me eletään, ja sitten jos meillä olisi aivan erilainen ympäristö, niin pelkästään jo se
ympäristö olisi tämmöinen parantava. Ja sitten hän itse teki sen suuren muutoksen sillä, että se jätti sen tutkimusmaailman ja lähti Karibialle. No tietenkin ihmiset voi ajatella, että kuka tahansa paranee, kun lähtee Karibialle, mutta ei se ehkä ihan niin Mm, käy, että hänellä sitten tapahtuu niin kuin isot sisäiset jutut siinä, että totesi, että Kaunottaren ja Hirviön peli lakkasi ohjaamasta hänen elämänsä tapahtumia ja hän heräsi henkiin. Eli hän mm, sai sen luontoyhteyden ja tämän sillä tavalla pystyi kokemaan siellä. Niin se, että hän on sitten kirjoittanut sillä tavalla, että mitä tietoisempi eliö on ympäristöstään, sitä paremmat edellytykset sillä on jäädä eloon. Kun solut liittyvät yhteen, niiden tietoisuus lisääntyy räjähdysmäisesti. Niin kuin ajattelin mm, tätäkin ulottuvuutta aivan. tässä meidän niin kuin, ihmisten yhteydessä. Mm, Ja sitten hän puhuu niin kuin tästä, että kielteisten ajatusten seuraukset ovat merkittäviä, pelko tyrehdyttää kasvun, myönteiset ajatukset vaikuttavat merkittävällä tavalla käyttäytymiseen ja geeneihin, mutta vain silloin, kun ne ovat sopusoinnussa alitajuisen ohjelmoinnin kanssa. Eli se, että jos me ei ole tehty sitä puhdistustyötä, mitä meillä on siellä maa-elämän traumoista ja ylisukupolvisista traumoista ja tällaisista, niin ei se vaan, se luominen sitten onkin ihan jotain muuta. kyllä, Eli tätäkin kautta tullaan siihen puhdistustyöhön. todellakin. Ja sitten Hyvä hän puhuu, pointti. ja sitten hän puhuu siitä niin kuin tästä niin kuin solutason asiasta, että solu on kuin kamera ja solukalvo on kuin linssi, joka poimii kuvan ja lähettää sen solun tumaan, jossa tietokanta sijaitsee. Se on paikka, johon kuvat tallentuvat. Aikaisemmin tieteessä uskottiin, että muistot ovat tallentuneet aivoihimme. Uudempien tutkimusten pohjalta tiedetään, että muistot ovat tallentuneet soluihimme energian värähtelyinä. Niitä ei ole olemassa fyysisenä solukkona. Muiston ydin on energia, mutta itse muisto on kuva. Eli tässä tulee nyt ihan tämä sama juttu, mikä tuli siellä tuossa New Era-elokuvassa, eli tämä mielikuvitus on, Mm, ja mikä mulla tulee nyt sitten tuolta Vedikartin kautta, niin siellä käytetään vielä sitten erilaista sanaa, eli on tämä kuvittelukyvyn aktivointi, että se niin kuin ajattelu, kuvittelukyky on, niin kuin, ne on niitä meidän supervoimia, kun me päästään niin kuin oikeasti siihen suuntaan. Ja nämä kuvat, niin kuin tämä idea täällä, että muiston ydin on energia, mutta itse muisto on kuva. Me ei opita tässä kulttuurissa niin kuin tätä kuvallista kieltä mm, ymmärtämään. Eli meillä on ihan valtavat niin kuin, jutut sitä kautta saavutettavissa. Ja sitten niin kuin toi yhdistelmä tuohon, että sitä puhdistettavaa on siellä mm. tasolla, jotta me saadaan niin kuin sen kaltainen niin kuin unelmien ja toiveiden luomisasia liikkeelle. Herättääkö tämä sinussa jotakin? Mulla tulee täältä sitten vielä No lisää. siis sen verran, että mä allekirjoitan, mä oon siis Bruce Liptonin työtä seurannut varmaan yli 10 vuotta. Hän on ollut mulle semmoinen tosi inspiroiva ja aha-elämyksiä tuottava hahmo Mm. tieteen puolelle. En ole kauhean tiedeorientoitunut muuten, mutta että kun hän on semmoinen vähän niin kuin poikkitieteilijä, että sieltä tuntuu, että on niin kuin uhrannut välillä jopa sen oman ammattiinsakin sen takia, että on pystynyt puhumaan asioista niin suoraan niistä omien tutkimustulostensa pohjalta. Niin se on tosi tärkeä pointti, minkä sä nostit tuossa. Että justiinsa sehän liittyy siihen varjotyöskentelyyn ja siihen, että se on ihan turha manifestoida mitään, jos ei siellä ole nämä asiat niin kuin kohdattu. Että ei se riitä se, että mä vaan haluan jotakin ja sitten mä sitä hirveästi haluan ja ajattelen. Mutta sen verran mun täytyy sanoa tuohon, että mä oon mystikko. Ja mä en ole sillä lailla maagikko, että mä ymmärrän ihmisen luomisvoiman, niin kuin todella hyvin ymmärrän sen, että mä oon nähnyt sen omassa elämässäni ja mä oon nähnyt sen lähipiirissä, että kuinka kannattaa joskus myös varoa sitä, mitä ajattelee, että kun on täysin niin kuin linjassa, niin ne asiat saattaa tulla aika nopeastikin, mutta se, että tiedänkö mä oikeasti niin kuin siinä ihmismielessä, niin tiedänkö mä sitä, että mikä on mulle parasta. Tai että just tämä, että se mystikko lähtee mun mielestä siitä ajatuksesta, tai mä lähden siitä ajatuksesta, että tämä justiinsa, että tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun. Eli tämä lainaus, eikö tämä nyt Raamatussa sanota, tai missä tämä viisaus on tullut esille, mutta se, että mä vaan niin kuin
luotan, että kun mä kuljen sitä sydämen ohjausta, niin se on mulle mun korkeinta parasta. Mun ei tarvi sitä kalkuloida mun päässä. Mm. Tuon kommentin mä vaan haluaisin sanoa, että Mm. No, toi on mulle hirveän tärkeä näkökulma, mutta monethan manifestoi sillä lailla, että manifestoi ja sitten sanoo siihen perään, että mikä on kaikkien korkeammaksi parhaaksi. Että haluaisin vaikka löytää itselleni kumppanin ää, ja niin, että se olisi kaikkien osallisten korkeammaksi parhaaksi. Esimerkiksi vaan näin. mä taas, niin kuin, mulla se menee ton, että mun huomio on siinä vaan siinä puhdistustyössä. Että, Niin just näin. Joo, et joo, sitä kautta. Ja tavallaan siihen voisi nyt, niin kuin, siitä voisin jatkaa sitten pari toista joo, tässä. Eli se yksi on nyt sitten tavallaan tähän liittyen, niin mä nyt mietin, että tämä Joe Vitale, Ho'oponopono-kirja, mm, mm, eli kun hän paransi kokonaisen sairaalallisen potilaita parantamalla itseään. Eli se just näin. ajatus, että se on sitä meidän Mm. luomisvoimaa, että vaan puhdistetaan itseään. Ja sitten sitten mä ajattelin, että mä näyttäisin tuosta Silva-kirja. Onko sulle Silva-menetelmä tuttu? Sehän on Siis vanha. olen mä sitä vuosia sitten tutkinut, mutta en ole, näytä ihmeessä ja kerro siitä, mitä nousee. Niin, eli se, Joo. että miten me ollaan niin kuin tutustuttu itsessämme tämmöisiin erilaisiin tietoisuuden tasoihin ja taajuuksiin. Eli se, Mm, niin kuin mulla se yksi juttu tässä mun matkassa, että mulla on henkilökohtaisia kokemuksia sen mm, asiasta. mm, Niin mä näytän tuon yhden tuommoisen kuvan tuommoisesta vanhasta kirjasta. mm. Onko tämä nyt näkyy? Näkyy, joo. Eli niin, tässä nyt niin kuin näkyy näitä meidän aivoaaltotasoja. Ja fyysinen maailma ja sitten tässä on tämä aivoaaltotason maailma ja sitten ulkoiset tietoisuuden tasot ja sisäiset tietoisuuden tasot. Joo. Niin se, että kun me ollaan täällä alfatasolla, niin siellä meidän se oikea ja vasen aivopuolisko tekee yhteistyötä. Mä en sillä lailla tietenkään, ei mun aivoja kukaan mitannut, kun mä oon jotakin näitä asioita tehnyt, mutta tämä sopii hyvin siihen mun ajatteluun, että Mm, esimerkiksi niin kuin siinä maalaamisessa on päässyt tietyn tyyppiseen tilaan, niin sitten alkaa virtaus ja kuvittelen, että se sillä siinä tilassa sitten niin kuin ollaan. Eli mä niin kuin olen jotenkin pystynyt niin kuin omia kokemuksia niin kuin pistämään tämän kaltaisiin, niin kuin, ymmärtämään niin kuin tämän kaltaisten kuvioiden tasolla. joo. Tuota, se, että sitten kun meillä on täällä tämä on fyysinen maailma ja sitten on tämä henkinen maailma, niin se, että siellä me aistitaan ilma-aisteja, eli siellä on niitä semmoisia yliaistillisia havaintoja, jolloin tulee sitten niinku selvätietoisuutta, selvänäköisyyttä, selväkuuloisuutta, sen Mm, kaltaisia asioita, mutta se on niinku sidoksissa näihin aivoaaltotasoihin, että kun me päästään sitten käsiksi tuon tyyppisiin, niin sitten sieltä voi aueta tämmöisiä asioita. aivan. Mutta sitten, että siinähän on niin kuin hidastamisesta kysymys ja Mm, päästään niin kuin tuonne sisäisiin tietoisuuden tasoihin. Sitten täällä on tämä teettataso ja sitten siis nämä on niin kuin unitasoja, mutta me voidaan päästä näihin kyllä niin kuin, valvetilassakin. Ja sitten täällä on tuo deltataso, joka on sitten se syvän unen taajuus. Ja että esimerkiksi niin kuin sen unityöskentelyn kohdalla, kun olen sitä pitkään harjoittanut, niin kun siinä on kiinnittänyt sit niin kuin heräämishetkeen huomiota, niin sitten mm, pikkuhiljaa käynyt niin kuin vahingossa sillä tavalla, että mä en mitään tarkoittanut siinä, mutta vahingossa on käynyt sillä tavalla, että mä oon tullut tietoiseksi jo varhaisen ennen heräämishetkeä olevista niin kuin tietoisuuden tasoista ja se, mitä mä niin kuin koen, että mä oon sanottanut sitä jonakin tämmöisenä niin kuin virtaavana sieluyhteystilana tai tällaisena, että se on vaan kokemus, minkä mä sitten jotenkin sanotan, mä tiedän miksi sitä pitäisi kutsua ja mikä tila se on, mutta että on tullut kokemuksia näiden erilaisten juttujen kautta näistä erilaisista taajuuksista ja tietoisuuden tasoista. Eli tavallaan niin kuin sen nyt heitän tähän, kun me puhutaan tästä unelmista ja haaveista ja luomisesta ja muusta, että mun mielestä siinä on kuitenkin niin kuin aika isosti kysymys tästä meidän niin kuin siitä taajuudesta, minkälaisiin taajuuksiin me päästään ja minkälaista työtä me tehdään näiden asioiden kanssa.
Siis toihan on ihan, se on silleen jännä, kun mähän teen kvanttihypnoosin kautta, niin se työkenttä on toi alfa-teeta-taso. Mm, Eli siellä ollaan silloin, kun mennään transsiin, mm, kevyemmästä transsiin syvempään ennen sitä deltaa, jossa ollaan sitten ihan unessa. mm. Niin ne on kyllä mielenkiintoisia taajuuksia ja kyllähän ne on ne samat taajuudet sitten siellä meditaatiossakin, kun mennään niihin tasoihin. Mm, Niin, mm. Mut enemmän toi on ihan, haluaisin niin kuin tämän siinä merkityksessä niin kuin heittää tähän, niin kuin, että millä tavalla, kun me puhutaan siitä unelmista ja toiveista, mm, vasta itsen kanssa tehtävää työtä ja minkälaisia kokemuksia me voidaan niin kuin itsestä saada suhteessa niin kuin johonkin tiettyihin mm, tasoihin ja miten me joo. ymmärrämme niitä ja tämmöisiä, niin kuin tämmöisenä juttuna vaan. Joo, mutta siis se on ihan hyvä ja sen verran mä sanon, että tuolla tasoissahan ne tapahtuu ne muutokset. Juuri Ja näin. se justiinsa, että tuolla tasoissa on myös todella paljon niin kuin potentiaalia kohdata ne tiedostamattomat pelot ja Mm, tiedostamattomat mallit. Et siellähän tulee semmoisia ylläreitä. Se on tosi tyypillistä noissa istunnoissa, että tulee jotain sellaista, mitä ei ollut. mm. Tietää ehkä, että elämässä on joku haaste tai joku tommonen niin kuin toistuva teema, mutta ei ymmärrä sitä, että minkä takia. Joo, ja sillä tavalla niin kuin tuoreeltaan, tai on semmoisia kokemuksia, että silloin kun me ollaan täällä vasemman aivopuoliskon taajuudella täällä beta-tasolla, niin siellä se ongelma hyrrä pyörii ja täällä liittyy jo tällä tasolla, niin sitten ne aivopuoliskot tekee yhteistyötä ja asiat näyttäytyykin aivan erilaisessa valossa ja ratkaisut tulee niin kuin ihan eri tavalla esiin, että se ei se meidän vasen puolisko yksin kyllä riitä yhtään mihinkään. Niinpä, Tämän jo pois niin kuin tosta, niin kuin. joo, Joo. joo. Mutta se oli hyvä. Se oli Joo. tosi niin kuin auki selittävä Mm. siitä, että mitä tuolla tapahtuu. Joo. Konkreettisesti niin kuin näytti sen, että Mm. se vähän konkretisoi asioita, että ne ei ole sellaista Joo. sanahelinää. Mm. Joo, tärkeitä juttuja tullut. Mihinkäs me sitten hypätään? Onko meillä Mulla ei ole mitään enää muuta. onko Mä en ihan, tiedä, että mihin sä haluat hypätä, että hyppää ihan mihin vaan. ihan mihin vaan? Tota, Et katsotaan. niin kuin sillä tavalla, että niin kuin mä ajattelen, että kun meillä on tämmöinen keskustelu tuolla, niin se, että mulla on ainakin itsellä niin kuin jotenkin semmoinen tarve, että niitä voisi jotenkin syventää sit jotakin asioita vielä. Niin kuin, Kyllä, joo. Ottaa erillisen, niin. Koska näistähän nyt voisi tehdä vaikka erillisiä videoita tai muuta, mutta siis niinpä, ja asia riittää. Ja mm. nämä on mielenkiintoisia asioita, mikä herättää paljon sitten lisäkysymyksiä. Niinhän se on, kun lähtee tonkimaan, niin sitten aina tulee lisää polkuja, mitä voi lähteä tutkimaan. Ja siitä videosta saisi nostettua varmaan monia kysymyksiä, jokainen ihminen niin kuin Mm. omiaan sitten sillä tavalla, että valtavan rikkaita prosesseja näistä voisi tai voi saada aikaiseksi. Niin, ja varmaan saadaan, että kyllähän tämä sellaista matkaa on, ja tehdään lisää videoita sen mukaan, kun meillä on tarvetta siihen Niin, ja ja sitten mun pitää sisäinen tämmöinen palo. juttu sanoa tähän, että niin kun mä sen kirjoitin, mutta mä en ole sanonut sitä täällä videolla, kun mä on niin kuin pitkään, tai siis niin kuin mä oon kerta kaikkiaan niin kuin vastustanut tämmöisiä videoiden tekemistä, että mä en ole lähtenyt tähän, mutta sitten tuli tämä kutsu, kun me Mm. yritettiin, ja sitten mä en niin kuin enää vastustanut sitä ja mä lähdin tähän, mutta tässä voi mulle käydä sillä tavalla, että mä en tiedä haluanko mä näitä tehdä, mutta en mä niin kuin sua jätä sillä tavalla, että kyllä mä keskustelen sun kanssa, että Joo. mulla voi nousta niin kuin semmoinen jossakin kohtaa, että Ja siis mutta se on tosi tärkeää myös kuunnella itsensä, että tekee sen, mikä tuntuu hyvältä, ei lähde mistään velvollisuudesta. juuri Että näin. niin kauan kuin se tuntuu miellyttävältä ja se on itselle palkitsevaa, niin sitten se Niin, on hyväksi. niin tai jotenkin mä ajattelen, että on sellainen tunne, että on jotakin annettavaa. En mä näitä tee, mä en tee näitä kyllä itteni vuoksi, että en Mm. kiinnosta olla yhtään videolla, kun suomeksi sanotaan. Että, Niin, että jos mä koen, niin. että mulla on jotakin semmoista, mitä mä voin antaa eteenpäin, niin Mm. että mä oon tässä. Aivan. Mm. Se on kiva, kun olet. Mm. Joo. Joo.
noin, no siellä oli sitten, sen mä taisin sanoa, että joku kysyi, että mikä muodostaa yhteisön, mikä ero on yhteisöllä ja kylällä, ja siihen sitten ainakin yksi vastasi, että mä miellän sen niin, että silloin asutaan enemmän saman katon alla, että kun ollaan yhteisössä. Ja sitten kun se, mä nyt nostin, palasin vähän taaksepäin näistä, mutta että takaisin tähän näin, että tämä kysymys sitten ei sen enempää mietitty, mutta se varmaan, niin kuin, varmaan terminologiat ja sanat on haasteellisia, että jokainen tajuaa ne omalla tavallaan, mutta että hyvin pitkälle mäkin sen näen, että yhteisö on enemmän sitä, että ollaan enemmän lähekkäin, että kyläyhteisö voi olla sitten, että ollaan jo vähän etäämpänä, mutta että joku kuitenkin on se liima siellä. Mutta sehän on, miten sen kukinenkin sitten tajuaa, mutta että toi nyt vielä nousi tuossa, että mä en ollut varma, että olinko mä siitä aikaisemmin sanonut. Onko sulla tohon asiaan mitään mielipidettä tai ajatusta, että onko sillä niin väliä, että onko se yhteisö että saman katon alla vai onko se kylä, tarkoittaako kylä ja yhteisö eri asia vai sama asia vai voiko se olla myös yksi ja sama asia? Siis mä ajattelen, että tästä niin kuin prosessista syntyy varmaan erilaisia yhteisöjä, mikä nyt ketäkin kutsuu. Mm, Tota, en, niinpä. Eli se, että voi olla, toiset asuu saman katon alla, toiset asuu vähän erillään ja kaikenlaista. Ja sitten mä oon miettinyt sitäkin, että voihan olla, että se myös on sellainen, että se yhteisö on enemmän sydäntason yhteisö. Että ihmiset ei ole niinkään varsinaisesti konkreettisesti yhteisönä, vaan että siellä on se sydämen yhteys. Että se on enemmän sitten semmoinen niin kuin sen joo, tason yhteys. joo. Ja sitten mulle tuli semmoinen tuosta mieleen, kun perustettiin sinne Telegram-ryhmään se Human Design-alaryhmä. Mm, Niin mm, siitä mulla tuli mieleen, että me niinku tavallaan semmoisellakin tasolla, koska meillä on niinku erilaiset nämä profiilit ja se Human Design niinku pitää sisällään tämän yhteisö- ja heimoulottuvuuden. Eli me voidaan ihan niinku silläkin tasolla jotenkin niinku tulla yhteisöksi, että me pystytään niinku hyödyttämään tätä yhteisö-heimoelämää, että sieltä löytyy niinku erilaiset profiilit, jotka toisensa kun löydetään toisiamme, niin siitä syntyykin taas jotain ihan ihmeellistä, vaikka ollaan ihan eri puolilla maata. Eli niin just, se on, joo, se on niin kuin sen ryhmän niin kuin yksi tämmöinen mahdollisuus. joo. Niin ja jota human design sille kutsuu tai se kiinnostaa tai ymmärtää siitä. Mä oon tostakin vähän, siis ihan mielenkiintoista se, mitä sä sanoit mulle niistä mun human designin niistä numeroista. Mutta Niin. mä tajuan niistä Jos mitään sulla on muuta. nelonen, niin se on ihan välttämätöntä, että sä oot nyt tämän tehnyt, sä kutsut heimoon koolle ja sä oot ihan sen niin kuin puoliskon niin kuin, koska se on, Niin. tarkistitko sä sen oman profiilis, koska sitten jos se on tiedostamaton puoli, niin se on vielä sitten paljon isompi juttu tietyllä tavalla sulle itselleskin, että sä oot lähtenyt nyt tätä tekemään. Ja millä lailla tarkisti? Miten mun olisi pitänyt sitä Niin, että tarkistaa? muistat sä niin sun numerot, että oliko se, niin kuin, että kun mulla on tietty, ensimmäinen on se tiedostettu ja toinen numero on se tiedostamaton puoli, niin se, että se erakkopuolihan on mulla niin kuin se kakkonen, joka Joo, mahdollistaa sitä, että mä oon syventynyt näihin asioihin ja tehnyt paljon töitä niiden kanssa ja sitten se vitonen, mikä mulla on, niin mä sitten sen kautta pystyn vähän tuomaan sitä erakon tekemää työtä hyödyksi, mutta joo, jos sulla on se nelonen, se toinen numero, niin se, että sulla on tämä heimon koolle kutsumistehtävä täällä, että nämä on ihan kuule tämmöisiä meidän elämän tehtäviin liittyviä juttuja sitten, ja se, että se tiedostamaton puoli tulee myös sillä tavalla näkyväksi, että sä rupeat sitä tekemään. Ja sekin, että mäkin tulin johonkin videoon, vaikka mä oon vastustanut sitä niin hirveästi. mä ajattelen, sitten se sisäinen ohjaus kuitenkin niin kuin tuo Niin, niin. semmoisten asioiden äärelle. Ja onhan nämä mullekin siis. Nythän mua, niin kuin nyt kun me ollaan tässä juteltu ja muuta, niin eihän mua enää, mutta se alku kun aloitettiin, niin hirveästi tuli taas joku se. Mä niin kuin yrittänyt miettiä sitä, että mikä siinä on, että se jännittää tai sille, että aina tulee semmoinen, että niin onhan tämäkin sillä lailla, kun tässä ollaan niin uuden asian äärellä. Ja tämä saattaa olla myös sellaista, että joku miettii, että onko tässä nyt, yllytetäänkö tässä ihmisiä nyt johonkin. Kun mä itse koen, että mä olen sellainen ehkä vähän, voisi sanoa, rauhallisen anarkian puolella, että asiat muuttuu sillä lailla, että me ihmiset aletaan oikeasti tulemaan yhteen
ja tekemään asioita sieltä meidän sydämestä käsin ja siitä meidän se, että me tehdään yhdessä, niin kuin se, voisi sanoa vaikka käyttää sana maalaisjärjellä, kutsuu, että me luovutaan sellaisista ajatuksista, että no koska tässä yhteiskunnassa pitää tai täällä on nämä säännöt tai mitä milloinkin. Mutta että tuommoisen asian ääneen sanominen, että olen rauhanomaisen anarkian kannalla niin, ja vielä tälleen julkisesti, niin sehän voi herättää tietynlaisia reaktioita. Niin, mutta ajattelen, Mitä, että mm, mun profiilissa on se vallankumouksellisen, se vitonen on rebel, Et- joo, että mä en pääse siitä mihinkään. niin. Mutta Mm. on sulla kuitenkin sitten rohkeutta sitten niin kuin ilmaista ja olla sille, että tuleeko sulla sellaisia tilanteita, että enpä nyt puhu mitään tai enpä kirjoita mitään, että, että onpa hiljaa tässä, että että nouseeko pelkoja niistä omista mielipiteistä? No mä oon aika pitkään jo niin kuin ollut niin kuin tällä tiellä, että tällä vaihtoehtoisella tiellä, että mä kun oon ollut siellä niin kuin tämän yhteiskunnan rakenteissa, Mm, sosiaalipuolella ja kouluttajana ja siellä, niin mä oon jo siellä toteuttanut tätä, että olen mä sitä niin kuin jonkun aikaa jo harjoittanut, että mm. kai niitä pelkojakin voi nousta, mutta että ei se nyt ole. Mulla on jotenkin se, että se kohti meneminen on niin semmoinen imu, että se on niin kuin, sitä ei oikein voi vastustaa. No siis tiedätkö, mulla on ihan Sen sama. takia mä oon Niin. täällä. No joo, justiinsa, että vaikka sä et koe itseäsi, niin kuin, että sä oot niin kuin omalla paikalla siinä mielessä, että sä oot mieluummin pois videoilta näin. Niin. Mutta mulla on ihan se sama, että mä menen sen sydämen, minne se ohjaa, Mm, vaikka sitten välillä tulee tämmöisiä ahdistuksia, että ei mulla, kun mä teen nyt oman videon, jos niin kuin kuvaan sen, niin sen kuvaaminen ja kaikki, ei siinä ole mitään ongelmaa, mutta se julkaisu on yleensä sitten semmoinen, että onko tuossa mitään järkeä, että onko tuossa yhtään mitään järkeä julkaista. Ja mä julkaisen niitä sen takia, että siinä mä teen sen itseni takia. Että mä teen sen itseni takia, jotta mä mm, tuon sen oman äänen kuuluviin. Mutta joo. se on nyt sit toinen asia, mutta Ja sitten mulla liittyy tähän niin kuin se, että sun kanssa musta tuntuu, että tätä on nyt niin kuin, tämä on jotenkin, tässä toimii joku semmoinen juttu, että joo, kiitos samoin. Mä koen sitä, että jollain ihmeellisellä tavalla täydennetään toisiamme tässä, kun me keskustellaan, että sulla on hirveän ihana tapa sanottaa asiat sille selkeästi. Se auttaa sitä mun rönsyilevää puolta, kun mulla on vähän semmoinen, että mä vähän hukun välillä niihin että mulla tulee joku ajatus ja sitten se saattaa jo mennä ja mä en saa sitä kiinni. Mutta jotenkin kun mä oon tästä keskustelen sun kanssa, niin tässä pysyy jonkunlainen sellainen taso, että mä pysyn enemmän asiassa. Siinä, että mitä mä olin sanomassa, niin se jotenkin mä pysyn tiukemmin kiinni siinä. En lähde haahuilemaan, mitä mä noilla omilla videoilla, missä mä yksin vaan pölisen, niin kuin mitä sylki suuhun tuo, niin siellähän se on sellaista, että välillä on niin kuin semmoista tajunnanvirtaa, että itsekin eksyn sinne, että mitä siellä oikein on. niin, ja sitten jotenkin mä ajattelen, että jos me puhutaan puhelimessa tai jotain, niin se on kauhean helppoa jotenkin meillä. Niin, Mm. Mutta se on niin kuin varmaan joku sielun kumppanuus, sielun yhteys, sielun tuttuus, sielun siskous. Jostain mm, toisesta ajasta kuule tunnetaan. Eihän nämä ole sattumia. ei. Tuota, no, tämä on ihanaa keskustelua. Tästäkin voisi jatkaa vaikka kuinka kauan. Mutta mä vaan sanon, että nyt kun voi olla ihmisiä, jotka ei tiedä, että nykyään on myös se Facebook-ryhmän lisäksi, niin on Telegramissa ryhmä. Et sekinhän siellä Zoom-keskusteluissa sitten nousi, että ihmiset kaipasivat, että tulisi joku muukin kanava. Ja sitten on luotu nyt Telegramiin kanava, ja sinne voi sitten liittyä mukaan. Esimerkiksi pyytämällä mailissa linkkiä, tai sitten jos tietää, että joku on siellä yhteisössä, niin voi sitten pyytää sinne linkkiä, pääsee sinne sisään. Se on yksityinen kanava. Olisiko se sille? Ja Facebookissahan siellä ryhmässä, niin sinne on linkki. Joo, että esimerkiksi mun maili maiju.saariniemi@mi.com, niin sieltä voi pyytää linkkiä sinne Telegram-kanavaan. Ja ää,
Ja sitten ehkä mä tähän niin kuin loppuun haluaisin nostaa sellaisen, niin kuin mikä nousi mun mielestä aika tärkeänä just siellä loppupuolella, niin se, että se, mikä on tällaisen yhteisön niin kuin se liima, niin miksi se toimii, niin se, että siellä on se yhteinen arvopohja. Ja mikä niin kuin ehkä tässä, kun ajatellaan, että mitä me ollaan nyt harmonia, harmoniassa niin kuin puhuttu tai harmoniahankkeessa, vai mikä se on tässä projektissa, niin justiinsa siitä, että kun mennään siinä sydän edellä ja vapaus, ajatuksena se vapaus, niin olisiko se sieltä sitten se, mistä kumpuaa se yhteinen arvo? Ja mä ehkä Mm. niin kuin sanottaisin se omalla kohdallani sillä tavalla, että, että me tehdään sitä, miksi me ollaan täällä. Eli tämä Mm. sielun Mm. oppiminen ja niiden maaläksyjen tekeminen, niin mulla se on se, että mä Niin. tehdään sitä, miksi mä olen täällä, Mm. täällä on elämässä. Niin. Mm. Siis no, voin kyllä yhtyä tuohon, että eikä sitä muuten olisi lähtenyt Niin. tätä hommaa nostaa esille, jos ei se olisi jollain lailla sitten ollut oma tehtävä tässä kohtaa. Mm. Kun se sydän näin kerta kertoo, niin sitten sitä Mm. seuraa. Niin, että se on tämä, niin kuin tuossa puhuttiin tuossa New Erassa tästä kosmisesta ihmisestä, että me ei, että se on se. Mm. Niinpä. Joo. Onko meillä nyt tässä hetkessä kaikki sanottu, mitä tähän hetkeen nousee? Joo, on tämä ihan riittävän pitkä tämä video varmasti, että ei tule liikaa. Niin, että pannaan pilkkoa ja katsotaan sitten, missä Niin. kohtaa jatketaan, jos jatketaan. Ei sitä tiedä koskaan, mihin elämä vie, mutta että tässä kohtaa nyt kaikki on varmaan sanottu. Joo, kyllä. No niin, no mä kiitän kaikkia, jotka oli meidän mukana kuuntelemassa ja toivottavasti tässä oli jotakin sellaista, mikä jäi itämään tonne Mm. mieleen. Palataan asiaan. Niin, ja Kiitos kiitos, Merja. niin, ja kiitos ihmisille, jotka osallistuvat siihen Zoomiin, jolta pohjalta me tämä keskustelu nostettiin. Niin, kiitos heille, siis tosi tärkeä. Kiitos, oli Mm. ihana, että me saatiin nauhoittaa, että me päästiin sitten tarkemmin sitten kuuntelemaan ne uudestaan se, mitä ei sen illan aikana Mm. käytiin läpi. Joo. Hei. Kiitos Merja, kiitos kaikille. Palataan. Aleja, moi.